Otetaan ne saman pöydän ääreen. Ui roukko. Miksi oli näin masentunut? Ville oli masentunut, kun hänen tätinsä Emma... Sillä on oikeasti syy olla masentunut. Mutta ehkä tää on joku hidden passive nipsulajikkeella. Niin masentuu helposti. Katsokaa. Rare kuvaa onnellisesta Viljaanasta. Maailmassa on vielä toivoa. Katsokaa, nyt se on onnellinen. Se seuraava kuva. Se on vankilassa. Täällä on toinen kuva, missä se hymyilee. Maailmassa on vielä toivoa. Mitä me saadaan? Me saadaan tämä. Miljoonaa. Katsokaa. Seite sowjetischer Waffenbrüder. Sympis hahmo. Se näyttää kauhean masentuneelta. Mulla on soft spot hahmoille, jotka näyttää masentuneelta, kuten olette ehkä huomannut. Mun suosikin Pokemon hahmo ikinä on Larry.